Hyvä, tästä tuli. Kesällä on ollut aika paljon ulkohommaa. Hei, Ykä! No, nää kamat ei mahdu näihin Scaniaankin. Kesäksi tarvitaan uusi auto. Kesäauto? Kalle! Pojat pyysi uutta autoa. Ei mitään uutsit, joku vanha ja halpa. Vanha halpa kesäauto. Tosa se on. Heikki, onko 70-luvulla tehty auto vanha? No on se nyt aika vanha. Kiitos. Mä soveisin kaupat. Se on ihan tosa lähellä. Saataisiko me tästä sellainen kiva kesäauto? Ei tää loppujen lopuksi niin paha. Hyvä, tästä tuli. Kohta pojilla kesäauto. Tässä tän oli. Auto on hieno. Niin millaisia keisejä me tuossa roudataan? Eikö se ole hieno?